Taistelu laantunut ja tämän pelin yksi ratkaisu pelaajista on vieressäni lammilaisille hyvin tuttu Pasi Reikäjuusto Järvinen. Tänään ei Reikäjuustossa reikiä ollut, onneksi olkoon komeita koppeja. Joo, kiitos, kiitos. Tänään sattu kulkeen, niin mikäs siinä? Mikäs oli ajatukset, kun Lammille nyt palasit ja nyt vierasjoukkueen vaatteissa? No onhan se aina vähän erilainen tulla tällainen niin sanottuun kotihalliin takaisin, että kyllä siinä aina pienen ekstra latauksen saa, että ehkä se sitten näkyykin tänään pelissä. Hyviä otteita. Miten kuvailisit peliä kokonaisuudessa? No kyllähän Lammi oikeastaan vähän niin kuin vei peliä mun silmiin, että on meillä vähän vielä tekemistä, mutta nyt oli hyvä, että saatiin niin kuin pelattua ja viimeinen erä, mikä on ollut vähän takkuillun, niin se oli ihan hyvä, että nyt saatiin pidettyä lukemat näissä, että Lammilla hyvää peliä ja meillä vielä vähän rikkonaista, mutta pikkuhiljaa eteenpäin. Divari on tosi tasainen. Teillä oli eilen peli Porvoossa, sieltä hyvä voitto tästä, nyt myös 2 pistettä. Mutta todellakin pelihän on ihan auki. Lammilaiset tulee varmasti revanssimielessä sitten Vaasan suuntaan. Joo, kyllä varmasti. Että niinhän se taisi viime vuonnakin mennä, että täällä Vaasa voitti ja Lammi voitti sitten Vaasassa. Että saa nähdä, kyllä sitten hyvä peli on tulos varmasti. Minkälaiset ajatukset sulla on ollut niin kuin nyt koko kautta katselle nyt niin kuin vaasalaisissa väreissä? Mikäs siinä, että pääsi aloittamaan niin kuin lajin parissa aika puhtaalta pöydältä, että uusi kaupunki ja ei aikaisempia tuttuja ja kaikki sillain, että on tämä ollut niin kuin uusi alku taas tähän sählyyn, että saanut ehkä vähän siitä sitten lisämotivaatioakin. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä jatkoon, katsotaan sitten Vaasassa uudemman kerran. Joo, kiitos.